What up, dudes? Morjesta vaan kaikille katsojille, se on taas The Mixrats kameran edessä. Ja tosiaan, niin kuin varmaan otsikosta huomaatte, mikä tänään aiheena on. Tänään aiheena on ennakkoluulot. Ja tosiaan, miksi mä haluan puhua ennakkoluuloista? Että on se, että no kaikilla ihmisillä on ennakkoluuloja. Ja mä voin sanoa tämän pointin, mikä tämän videon tuleva pointti on se, että niinku ihmisillä on mun mielestä joskus ihan liikaa ennakkoluuloja. Ja se on niinku tullut tosiaan ilmi, koska totta kai on mullakin ennakkoluuloja. Ja viimeksi nähtiin, että mun ennakkoluulot koitu taas vääräksi, kun menin katsomaan leffan The Fault in Our Stars. Kyllä, The Fault in Our Stars, eli tähtiin kirjoitettu virhe suomeksi. Eli tää suuresti hehkutettu leffa, tai kirja, joka on oikeesti, jossa tehtiin siis leffa, niin tämmönen tosi romanttinen ja tämmönen, joka ei oo yhtään mun tyylinen. Ja tosiaan kävin katsomassa sen leffan mun ystävän Sanitriksen kanssa, terveisiä taas vaan sinne Sani. Niin kävin katsomassa ja mun nyt silmävammaa jotenkin, niin kävin kattoo kumminkin sen leffan sen kanssa. Ja mä yllätyin, kuin hyvä se leffa oli. Siis niinku mä en ajatellut, että niinku oikeesti joku tommonen leffa voi olla niin hauska ja hyvä samaan aikaan. Siis se oli älyttömän hyvin toteutettu, älyttömän hyvä juoni, siis niinku älyttömän hyvä leffa kaiken puolin. Ja mä yllätyin siitä jälkikäteen, että kuin niinku hyvä se oli. Mä sanoin ton asian jo, mutta kumminkin. Ja tosiaan niin. Mitäs mun pitää sanoa? LOL. Mä unohdin ja Miisas teki videon siitä aiheesta, kun se oli mennyt kattoo sen tämän kyseisen leffan. Ja se oli itkenyt siinä ihan niinku kuin vesiputous. Et sen kylmä sydän oli murtunut siinä leffassa, kun se ei normaalisti itke. Ja mä halusin sen takia myös mennä kattoo sen leffan, koska se ei niinku kiinnostumaan varsinkin siitä, että onko se oikeesti niin hyvä, että niinku siinä ei voi olla kuin itkemättä. Et niinku mä halusin mennä kokeilemaan, koska mä en normaalisti käy kattoo semmosia leffoja, mutta se oli oikeesti jo niin niinku vakuuttavan niinku silleen, että mä halusin mennä haastaa tavallaan itteni ja mä menen kattoo semmosen leffan. Ja mä olin niinku sen jälkeen ihan niinku ällikällä lyöty, että kuin hyvä se oli. Et niinku ehdottomasti kannatti. Ja meinasin itkeä siinä jopa 3 kertaa. Ja nekin kohdat oli semmosia niinku että niinku sellaista niinku kerää itseänsä, älä itke ja tämmöstä niinku ajattelua sillä, että niinku mä en voi niinku antaa itteni tän leffan valtaa. Se oli oikeesti ihan mahtava leffa. Ja tosiaan ehkä oli liikaa ennakkoluuloja, mutta nyt mä niinku tuun vähän muihinkin esimerkkeihin. Eli esimerkiksi ihmisillä on tosi paljon esimerkkejä. Mitä mä puhun? Ennakkoluuloja vaikka musiikkia kohtaan. Just vaikka tälleen ehkä paras esimerkki on Justin Bieber. Kyllä. Paras esimerkki on ehkä Justin Bieber sen takia musiikissa varsinkin ja ylipäätänsä koko asiassa, koska sillä on niin paljon no sanotaan jätkäpuolisia vaikka vihaajia. On niitä fanejakin, mutta sillä että tuolla netissä liikkuu niin paljon paskaa siitä jäpästä. Mua melkein säälittää lukea niitä asioita, että mitä se taas on tehnyt mukamas. Ja kunnes todellisuus ihan oikeasti paljastuu, että kyseessä on ollut vaikka tämmönen kyseinen. Mä en nyt oikein tiedä, mitä niitä juttuja oli, mutta esimerkiksi se juttu, että Justin Bieber lopettaa musiikin tuon. Se juttu. Sekin oli vaan täysin median paskat jekku tai joku tämmönen. Mut siis kumminkin, nyt mä mennään taas seksyaiheesta, mä yritän pysyä siinä. Tosiaan, mulla on ollut joskus myös ennakkoluuloja sitäkin kohtaa, että silleen, että se tekee ihan surkeata musiikkia tälleen. Just tällaista perus tällaista, että kaikki tytöt tykkää siitä ja fanittaa, että ei vaan voi kuunnella. Se on vain juttu, että kun muut sanoo, että se on ihan homotyyppi, niin ei vaan voi kuunnella. Mut sitten todellisuudessa, oliks mä ikinä kuullut yhtäkään biisiä siltä? Niin en. Se on vaan se yhteisöpaine, joka siinä tulee. Ja niin ollen mäkin sitten tulin siihen ajatukseen, että okei, se on ihan paska jätkä ja haukoin sitä. Mut siitäkin on jo kauan, se oli joskus ala-asteella. Ala-asteesta 7-luokkaa voisin sanoa, kunnes mä sitten menin ja kuuntelin parisen biisiä.
Ja ajattelin, no hei, ei tää nyt niin paha olekaan after all. Ja niinku kaikki mun ennakkoluulot lähti siinä vaiheessa pois, kun saatana sanoin tolleen, koska terveisiin Sanille ja myös kiitos hänelle, että se vei mun ennakkoluulot siinä vaiheessa ihan kokonaan pois. Koska niin kun ootte varmaan huomannut sen videoistakin, ne ketkä on kattonut, niin sen seinä on täynnä Justin Bieberin näitä kuvia ja tälleen, että hän on niinku true believer. Ja I'm fine with that, koska se sai tavallaan mutkin vähän niinku silleen fanittaa sitä. Ja mä uskallan kyllä myöntää sen, että tosiaan kuuntelen sitä ja tykkään tosi paljon sen musiikista. Siis niinku oikeesti tykkään, että niinku tykkään kuunnella, et no nyt sieltä ei oo tulos vissiin mitään, mut siis kumminkin niinku muuten vaan tykkään kuunnella. Et niinku se saa mut hyvälle fiilikselle ja tälleen. Ja oon kattonut myös niinku ne molemmat sen leffat jopa. Ja siinä lähti taas niinku sen jätkän ennakkoluulot, että niinku kannattiko taas niinku miettiä tommosia asioita, kun ei ollut edes niinku tavallaan perehtynyt siihen asiaan. Esimerkiksi siis ennakkoluuloja on niin monia. Esimerkiksi jollakin on ennakkoluuloja urheilua kohtaan, tai niinku vaikka kattomista tai jotain tämmöstä. Niinku, mulla oli ennakkoluuloja futista kohtaan. Mä ajattelin, että se on paskalaji, mitä väliä. Miehet juoksee pallon perässä, ei mitään järkeä. Silti yksi maailman suosituimmista lajeista, ja niinku oon ajatellut vaan se, Sitten kun ne yrittää tehdä maaleja, niin totta kai ne saa maaleja, koska se maali on niin iso ja se maalivahti on niin mitätön. Päätin sitten yksi päivä katsoa, avata TV:n. Katoin sen Brasilian avausmatsin, nyt tän MM. Silloin kun ne alkoi. Ja jäin koukkuun. Ihan suoraan sanottuna mä jäin koukkuun siihen immediately. Mä katsoin, että joo, ei tää on niin paha after all. Ja sit mä oon jälkikäteen ajatellut, että miksi mä edes ajattelin sillä. Ja nyt mä oon kattonut yli viimeiseen peliin saakka kaikki pelit. Ne menit ihan kaikki, mut seurannut tosi tarkkaa. Silleen oikeesti kattonut monia pelejä putkeen ihan vaan silleen, että mulla on ollut pelkkä 2 päällä enkä oo kattonut mitään muuta. Siinä taas meni se juttu. Ja nyt mä oon ihan innoissaan kannustanut esimerkiksi Kolumbiaa, Brasiliaa, Saksaa, mulla on ja Argentiinaa. Ja mä en nyt kerro niistä sen enempää, koska niin. Ja tosiaan ennakkoluuloi futiksia kohtaan, ennakkoluuloi elokuvia kohtaan, ennakkoluuloi musiikkia, elokuvaa futista kohtaan, eli urheilua hävinnyt. Et ei sitä ikinä tiedä, kun ei kokeile. Ja siis niitä on vielä monia, että mä voisin oikeesti jatkaa vaikka kuinka kauan mä haluan tehdä tästä enää kauhean pitkään, kun mä oon höpötellyt tästä aika paljon. Mutta hei, kiitos, että katsoitte. Toivottavasti te tykkäsitte videosta. Sanokaa, jos te haluatte ehkä, että mä editoin näitä paremmin, mä yritän, mutta mä en vielä oikein pysty, kun mulla ei ole vieläkään uutta konetta, mun pitäisi hommata se jossain vaiheessa. Ja sit mä lupaan, että tulee paljon enemmän editoituja ja vähän tällaisia paremmin huoliteltuja videoita. Tää oli taas vähän tämmönen, toivottavasti ei ollut liian puuduttava, mutta nähdään seuraavassa videossa. Ja oikein mukavaa päivää, siellä paistaa vielä tällainen kiva ilta-aurinko. Mut se oli The Mix Rats. Ja se on moi.